Nyt tämä kuvaa. Ja nyt mä kuvaan tätä Minecraftia. Mä oon nyt vähän edennyt tässä, koska tää lagas jostain syystä. Ja tässä on mun kaverit, jotka pelaa vieressä. Kasim ja Juhan. Ja nyt tuo tulee joku. Joo. Ja sitten. Mitä minä teen? Niin, ja mä aloitin tätä, mutta se lakastaa puhan ja mä voin poistamaan sen videon. Se on surullinen tarina. Mutta joo, miksi mä en pistänyt molempia? Nyt meillä on ruokaa. No, mä en päässyt hirveän pitkälle, Joo, ja nyt tätä rikotaan täältä. Ja nyt me haetaan tuolta kiveä. Ja nyt. Ai niin, tuolla ne siinet. Otetaan tosta toi. Ai niin, tuolla on monstereita. Oi ei. Apua. Äkkiä. Toimi. Kirves käteen. Tuohon kirvessä nyt luostaan. Missä päin se puu on? Tänne päin. Mä joudun kohta lopettamaan videon. Tämä on todella lyhyt Minecraft-video, koska mulla alkaa tunti. Mutta mä lopetan sen niin kun tää video on kuvattu niin 5 minuuttia. Eli tästä tulee 5 minuutin video. Ja nyt mä haen tätä puuta, että mä saisin sulatettua sen ja teen siitä sitten. No niin. Tätä hiiltä kuolelle. Mä tykkään tosi paljon tästä updateista, kun tässä on nyt kaikki nämä hienot jutut nykyään. Sä näet itse, siinä on hieno skini. Sairaan hieno skini. Ja nyt, koska multa on tullut lisää tilaajia, niin se varmaan tarkoittaa sitä, niin kuin hyvin tiedätte, että mä teen enemmän videoita, joka on hyvä juttu, koska mitä enemmän tilaajia, sitä enemmän videoita mä jaksan tehdä, koska en tee vaan teidän takia tätä, mutta myös ei. Mä teen tätä vähän niin kuin itselleni, koska mä tykkään tästä itse kuvata tätä. Ja sit mä tietenkin, että jos tekin tykkäätte, niin kai se on hyvä silloin. Että kaikki tykkää yhdestä jutusta. Ai perhana, nyt sä kuolet muuten. Ai. No niin, kuolit. Tuo on creeperi. Pakuhun. Nyt juokstaan pakoon, nyt juostaan pakoon. Mitäpäs? Onkos meillä varaa? Eipä tietenkään. Mun mielestä tää ei oo hyvä idea mennä tänne kaivokseen nyt nää. Tohon noin. No nyt. Äkkiä. Nyt kuvaa. Pistetään vähän lisää näitä paikkoja tuohon. Tehdään vähän tätä. Siirretään siihen nämä. Mitä? Siirräsinkö mä? Joo, mä siirräsin ne. Jaha. Noin. Ja no siinä on nyt sitten kasvitetä pantaasi. Ja kohta pitää varmaan lopettaa tämä video, mutta se ei tarkoita sitä, että kaikki videot loppuu tähän, vaan se tarkoittaa sitä, että tältä päivältä video loppuu tähän. Ja nyt joku puhuu tuolla, älkää häiriintykö siitä, että naisetkin kattaa. Nyt mä teen viimeisen silauksen ja teen taistelun tuota bossua vastaan. Au! Mitä? Mikä? Onko sulla sitä lapioa vielä täällä? Hyvä, mä menisin polttaa se. Tai mä en käytä sitä teille.
Nyt. Hyvä tämän polttanut tätä. Sitähän oli vielä käyttöä kivasti. Ai, zombi tulee siitä. Mitä? Onks nää nopeampia kuin ennen? Ihan kun se olisi mennyt nopeammin kuin yleensä. Ja siinä on toinen. Kuole. Syö se. Syö sika. Toi possu varmaan lähti. Nyt se lähti pakoon. Nyt ihan kohta lopetan kuvaamisen, koska mun tallennusjälkeen alkaa tulee täyteen. Mitä mä luulen, että mä lopetan tähän kuvaamisen tältä päivää. Jos te tykkäsit tästä videosta, niin tilatkaa ihmeessä tätä kanavaa ja välittäkää viestiä, että kannattaa katsoa videoita, jos te itse tykkäätte siitä. Niin, joo, välittäkää viestiä ja nyt se olisi moi!